Onnittelut TPS:lle voitosta ja tiedettiin, että kova taisto tulee meille 6. peli 10 päivää ja kuitenkin niin en mä voi olla pettynyt niin kuin tuohon meidän ilmeeseen ja yrittämiseen, että eka ja kolmas erä tasasta vääntöä, kakkoserä oli selkeästi TPS, että pystyi kääntämään, eikä me oltiin vähän niin kuin välimallissa, ei päästy hyökkään ollenkaan kakkoserässä, niin siksi se oli niin kuin TPS-hallinta ja Tepsi oli erinomainen kakkoserässä ja kuitenkin löytyi toi kirivaihe tuohon ja taisteltiin ihan loppuun asti, mutta tää on kivaa tää kilpaurheilu. Viikko sitten otettiin 7. peräkkäinen voitto ja nyt otettiin 4. peräkkäinen maalin tappio, että ollaan menty ihan niin kuin ääripäästä toiseen, että mutta sitä varten varmaan tätä hommaa tehdään itse kukin, että tiedetään miltä voittaminen maistuu ja sitten tiedetään myös miltä tappio on karvas kalkki, mutta mut ei mitään, nuollaan haavat, lepäillään viikonloppu ja mennään eteenpäin, ei tässä ruveta päätä roikottaa, vaan paljon on tapahtunut joukkueessa uusia pelaajia, niin se vie aina aikansa, eikä sinne puheet auta, tarvii kokemuksia, yhteisiä kokemuksia, niin kyllä me vielä joku päivä taas ruvetaan voittaa. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Pekka Virta. Joo, että mitä varten kukin mitäkin tekee, kyllä se kalkki nyt on niin monta kertaa nielty ja tiedetään, mitä se maistuu. Että kyllä se edelleen vaan pahat maistuu, sitä tarvitsisi enää opetella. Sitä on tullut ihan riittävästi. Se, että tämän päivän lähtöön tietenkin Lehtonen urheasti mukaan, Veikka Kuumes tuossa muutaman päivän urheasti mukaan ja sitten Rasmus putoo pois tuossa ensimmäisen kympin jälkeen, niin tilanne ei ihan optimaalinen viidellä pakilla sitten. Tai 4.5, mä sanon tässä kohtaa, vaikka Lehtonen pelasi todella hyvä ottelu, mutta mennään tuon puolustuspelaamiseen. Sen seurauksena se toisen erään yritettiin sitten kääntää sitä peliä. Peliä painaa noin 4 ehjällä hyökkäysketjulla kimppua. Kyllä me siinä onnistuttiin tosi hyvin, joskin emme kyllä maaleja vaan onnistuta tekemään semmoista määrää. Siinä oli mahdollista mun mielestä lähteä karkuun. Me ammuttiin 25 laukauksesta 14 kappaleet ohi toisessa erässä. Siinä on iso kehityksen paikka. Mutta niin kuin sanottu, ei se niin helppo ollut se maaliteko meille tähänkin asti, mutta koko ajan mennään eteenpäin. Sitten ei se ihan onneton se viimeisen erän pelaaminen mun mielestä ollut. Siinä kyllä mahdollista tämä maali, mutta että vähän kyseenalainen jäähy kyllä tämä kiekkokatsomo, että yksi ainut herra tässä koko hallissa sen näki, niin että se meni suoraan, mutta oli se innokaskin, kun se sen näki, että muistat, että sen puhalsi kyllä aika terävästi ja sitten, sitten siitä vähän paniikki ja loppu olikin sitten kova taistelu, että sitten onneksi kävi tällä kertaa näin päin. Mitä matka jatkuu huomenna ja nyt sitten aajunnuja tuolta Oulusta aamulennolla kovasti kyörätään nyt sitten tuon Hämeenlinnan peli, että siinä mielessä mielenkiintoisia aikoja eletään, että pojat saa paljon kokemusta, mutta tietenkin valmentajan yöuniin ei nyt ei välttämättä helpota nämä loukkaantumiset, että tänäänkin mitä sieltä tuli. Se on sitten huomisen ongelma, tärkeä voitto tähän kohtaan ja iso kiitos yleisölle ennen kaikkea, en tiedä lähtikö jalkapallon fani katsomo vai meitä jeesaamaan tuonne tausta, että meinasti olla 2-3 minuuttia vähän siinä ihmeessämme, että täällä kannustettiin oikein meitäkin, niin se tuntui aika huipelta tuossa pelin alussa, että kiitos siitä, iso kiitos, ja sitten lähti muutkin mukaan matkan varrella, että saatiin tänään tuki taakse, se oli tärkeä asia ja auttoi meitä voittoon. Kiitos turkulaisille, jotka paikalle vaivautuivat. Pekka, niin on, että joukkue sytyttää katsomoa, eli teidän toinen erä oli sitä, että siihen katsomokin sitten niin kuin innostus, kun te pääsitte pyörittämään aika hyvin kuitenkin. Niin, se on, niin kuin sä oot Eero ollut täällä, kato sen suhteellisen monta vuotta tässä hallissa, niin kuin sanoit, että täällä tapahtuisi nimenomaan niin, että ensiksi tulee tulos ja sitten tulee kannustus, mutta kyllä mä oon nähnyt semmoisiakin maita ja mantuja, missä tulee kannustus ja sen seurauksena hyvä tulos, ja tänään hän lähti tämä porukka hienosti tuomaan tätä kulttuuria, ja sitä mä tarkoitin, että se oli meille vähän yllättävää ja positiivisesti yllättävää. Et sä Marja Mäkipanne, mitä syytä eilisen pelin niskaa siitä, että teidän jalat oli vähän kankia ainakin? No mä tiedän, nämä tulee jossain järjestyksessä, turha sitä nyt siitä hakea mitään tekosyytä. Kova rypistys oli 10 päivään 6 peliä, mutta kaikki vedettiin mitä löytyi, ja näitä tulee ihan itse kullekin joukkueelle varmaan tämmöisiä ihan samanlaisia. Pekka, joko on Ouluun soitettu, että oikea kone, jos Sammi Kukas jatkan tulossa? No Freemani luultavasti avaa liigauransa meidän kanssa huomenna ja sitten Lehto tietty oli jo. Niin on yksi vaihtoehto, nyt on toi lääkäreitten. Kuinka se ristulaisen vamma on?
No se on sen verran paha, ettei hän varmasti huomenna. Ei pysty pelaamaan sen seurauksena. Pittasmäki pystyy. Niin, no totta kai nämä täytyy katsoa kaikki, ettei ne mitään takapakkeja ei ole tullut, mutta tilanne. Vaan näin niin kuin avaan sitä, että se on mielenkiintoinen siinä mielessä. Sitten tietty, kun tuomari tarkkailen tämän paikan, kun joskus oli tämmöinen sääntö, kun otetaan viimeisiin minuuteihin tasajäähy, että saadaan niin sanotusti oma maalivahdin poissoton seurauksena ylivoima. Joskus muun muassa Raimo Määttänen käytti mielelläsi tämmöisiä tahallisia tappeluväliä viimeisen minuutin, pääsi 4-3 vasta, niin onko se muuttunut jotenkin se sääntö, että koska yhtä aikaa jatkettiin sitten vaan 5-5 vasta edelleen, jos tuli tasajäähty. No ei kyllä, meni ihan oikein, mutta näinhän se sääntö menee, että huomenna tulee jäähty, niin ne jatkuu. Ainut sääntö, kun ei tule kumoviin, niin on just pienet kakkoset molemmille, niin jäähyt ei kumoviin. Täytyy tapella kovemmin, että ne täytyy kovemmin tapella, niin sit säilyy lukumäärä kentällä tasaisena. Missä se raja menee 5 minuutista? 2+2 riittää. No niin, tuonne. Taas oppisi jotain uutta.